kaikille. Hei! Me ollaan nyt tosiaan Pääsiäinen Kavin kanssa ja meidän perheen kanssa täällä Rukalla. Ja me tehdään vähän erilaista sisältöä nyt tänne teille Instaan ja tänne someen. Toivottavasti te tykkäätte. Joo, nyt me ajateltiin esitellä itse asiassa ihan uusia tuotteita, mitä me ollaan saatu liikkeeseen. Ja tota niin, ensimmäisenä tällainen tosi kiva hiusdonitsi. Elikkä tästä löytyy 4 eri sävyä. Tää on keinonahkaa. Nämä pysyy tosi hyvin hiuksissa. Elikkä nämä ei niinku vaan sujahda pois, kun ne laittaa. Joo, ja mullakin on tosi liukkaat hiukset, niin nämä pysyy, nämä nappaa kiinni. Joo, ja väreinä on tosiaan se vaalea beige, tumma beige, konjakki ja musta. Ja mä tapaan ihan aina pitää itse asiassa tällaista mukana, että mulla on melkein aina, jos oot huomannut, niin ranteessa tällainen. Ja sit mä laitan välillä hiukset kiinni ja välillä auki. Ja hiuksiin ei myöskään jää mitään sellaista niinku pampulamerkkiä, kun nää on sen verran pehmoset. Se on totta, ja mä oon huomannut, että teillä on noita käsissä. Ja aluksi mä olin ihan ihmeissäni, että mitä noi on. Mut se on tosi kiva näköinen. Se on itse asiassa semmonen asus. Joo, mä ainakin tykkään, että mä katson aina, että okei, että minkä värinen asu mulla on, että minkä crunchin mä laitan nytte. Ja sit kun se laittaa tukkaankin, niin onhan sielläkin asusteena, että pitää sen sopia sit sun niinku outfittiin. Just näin. Mut tosi kivat. Jep. Ja hei, muistatteko te näitä hauenleukoja? Siis mä käytin näitä aina ennen. Se on helppo saada hiukset vaan tonne kiinni. Elikkä meillä tuli 3 tämmöstä vähän sirompaa hauenleukaa. Toi on tosi kivan näköinen hiuksissa. Me näytetään sit vähän ajan päästä, että miltä se näyttää. Se on tosi siro, että se näkyy oikeastaan vaan toi osa sieltä. Tää on tämmönen rusehtava. Sitten on vähän tämmönen niinku persikka, joka on hyvä vaaleille hiuksille. Se on aika semmonen väreihin sointuva, rauhallinen. Ja sitten on tämä. Tää on harmaa ikokki. Vaalean harmaa, joo. Jep. Ja jos on vähän lyhkäisemmät hiukset, niin silloinhan tää pienempi on loistava. Mut sitten taas tää, jos on pitkät ja paksut, niin tää pitää tosi hyvin. Nää on tosi napakoita. Joo, pysyy hyvin. Ja sit tolla saa just niinku hiukset, just jos on pitkät ja paksut, niin sinne varmasti mahtuu. Aika kivoja. Joo, ja sitten voitais näyttää vielä tää meidän hiusharja, mikä meillä on tässä. Elikkä meillä on arvonta, nyt pääsiäisen kunniaksi, niin mä ajateltiin, että me arvotaan 1 crunchy, 1 hiusklipsu ja sitten tää Dop Homein harja. Elikkä katsotaas. Bambuharja. Tän näköinen. Ja siihen kuuluu myös tää harva, millä voi sitten putsata sen harjan. Joo. Ja toi nappaa hyvin hiuksiin kiinni ja päänahkaat, sillä silottaa tosi hyvin hiukset. Mut hei Kami, laitetaanko vähän näitä meidän hiuksiin, niin näytetään miltä ne näkyy ihan luonnossa. Näytetään.